Moikka, Kulttuurikuldur täällä. Eli näin 13.9. ensi illassa Tampereen Työväen teatterin näyttämöllä, Eino Salmelaisen näyttämöllä, paljon melua pizzasta. Ja tässä on rooleissa Jari Leppänen, Timo Tuomi, Heidi Kiviharju esittää Aurora edelliseen sisarta ja Jari Ahola, Miia Selin, Tommi Raitolehto, Jaana Oravisto, Sofia Smeets, Inke Koskinen ja Tom Lindholm on ihan uskomaton pizzamies Risto Rantte ja Pentti Helin, Tuomari Isolato ja Samuli Muje Otto, Jyrki Mänttäri, rikosoikeuden palvelija, hovimestari, tarjoilija. Siis tämä oli semmoinen italialainen hässäkkä, italialainen, siis vaikutti aivan täysin. Tuomas Parkkinen on tehnyt tosi hyvää työtä muokatessaan käsikirjoitusta. Alun perin siis Carlo Goldonin näytelmästä Rapofosse Ciocciotte, niin Tuomas Parkkinen on ohjannut tämän teoksen. Ja siinä tosiaan on niin paljon suhdesotkua ja sitten pieneen kaupunkiin, Haminan kaupunkiin, Haminan pyörällä päästään kaupunkiin, tulee yhtäkkiä tämmöinen pizzerian pitäjä. Ja kaupunkihan on vähän ennakkoluuloinen tämän pizzan paiston suhteen, pizzan syömisen suhteen, mutta sitten kuitenkin naisväki haluaa mennä kokeilemaan ja siellähän vähän flirttaillaan puoli ja toisin ja suhdesotkua syntyy siitä sitten ja kuka kenetkin saa ja miten tästä riidasta selvitään, niin tämä on todellakin, he ovat saaneet siellä paljon melua pizzasta, niin aikaan semmoisen komedian, että sitä on tosi hauska katsoa. Se irrottaa sun hetkeksi arkisista murheista ja kaikesta. Jos kaipaat piristystä, mene ihmees kattoon tämä. Saat olla sen 2,5 tuntia, 2 tuntia, 20 minuuttia ihan toisissa maailmoissa. Ja jopa nuo siis väliaikatarjoulun pitäjä siellä on aivan ihania erilaisia vaihtoehtoja, on pieni suolainen, semmoinen pizzan tyylinen, siellä on hyviä makeita. Itse nautin sen vadelmasuklaaleivoksen kahvin kerran. Siis tämä kyllä ihanasti irrotti arkisista murheista, joten voin ihan vilpittömästi suositella, että jos haluat pitää hauskaa, mene katsomaan paljon melua pizzasta ja takaan, että kotimatkalla tekee mieli pizzaslaissia. Moikka, Kulttuurikuldur, moikka!